誰対はろね。だまびくみに。だおげ。まびくみに。だおげはろね。あいのうんげもだしせった。だんウルトラライト。かくしたねるぐとへくしんくらま。みかん。くらまなれせんねとまたるし。よたるぴやれんたたた。もたしほらぽりとさんせ。えたこしくしょにけぶっ。にん。Mä en voi oikein lentää nyt, koska täällä tuulee niin paljon. Nyt just ei tuule. Mutta tosta tolpasta voi kyllä ihan hyvin kuulla sen, että täällä tuulee aika paljon. Tää lähtee tuulen mukana. Ja mä menisin taas lentää tuohon tolppaan. Mikä on... No, ei mikään paras juttu, mutta... No, menisin lentää kuitenkin. Fiilis. Täällä alkaa kohta sataa. Mun pitäis vissiin lähteä kotiin, mutta mä nyt ajelin täällä. Mä ajoin tuolla, kuvasin lisää eilisen videoa, että mä saisin itselläni lisää materiaali, koska se tuntui, että se oli vähän tyhjä se video. Mutta eilen oli kuitenkin hyvä päivä. Oli nätti keli ajaa. No, mä tulin tänne, mä lensin, mä sain oikein hyviä shotteja. Eli tää koko video ennen tätä klippiä ja osa noita dronepätkiä on kuvattu eilen. Joo, eilen tuli haettu kaverilta rikkinäinen näytöohjain. Pari jotain alakoululaista. Vähän kaasutteli tolla. Annoin niitten kaasuttaa vähän, niin kun oli mennyt sinne. Kun ne kysyi, että saako, niin mä olin sanonut, että no, miksei. Et mä tuun suht hyvin toimeen kaikkien kanssa, jos mä haluan. Ja näin. Sitten yhden kaverin kanssa tuli tuolla puhuttua. Tuli semmosella vakiokuntoisella PV, aika hieno peli. Niin tuli tonne. Juteltiin siinä varmaan reilu tuntia jotain tämmöstä. Propsit sinne, jos katsot tätä videoa, mutta... Joo. Tuli sitten matka kotia ja kaikki meni hyvin. Keli oli huono päivällä, niin mä ajattelin, että mä teen jotain kotona. Sitten mä tuun kuvaan lisää. Ja sit siinä kävi silleen, että mä yritin tehdä mun pelimoottoria. Ja se ei vähän epäonnistu, se ei toimi vieläkään. Silleen niin kuin mä halusin sen. Jotkut tekstuurit ei lähtenyt toimia ees ollenkaan. Mä en tiedä mikä niillä on. Ja mä ajattelin, että mä tuun ulos, mä käyn kaupassa, mä teen jotain, jos mä menen jatkaa sitä. Ja musta tuntuu, että nyt kun mä oon pitänyt kunnon tauon, niin mä keksin puolesta tunnissa, mikä sen on vikaa. Mut mä teen sitä juttua ekaa kertaa, joten mä en tiedä, toimiks se oikeesti. Saas nähdä. Mut nyt on varmaan lähettävä kotiin. Heittäkää kommentteja, mitä tykkäsitte tästä videosta ja noista niinku ylipäätään vähän tästä uudesta tyylistä. Tää on mulle niinku ehkä vähän fiksumpi tehdä näin. Mä pääsen ehkä käyttää enemmän mun niinku kuvauskamppeita sen sijaan, että mä vaan kuvaisin tuolla DJI Osmo Actionilla. En lentänyt
tohon tolppaan taas. En lentänyt nimenomaan. Saatoin lentää johonkin muualle, kun tää on yllättävän hankala, kun kuvaa tuolla dronella itekseen ja sit saat ite niinku siinä. Kun siinä ei ole automaattisesti träkkäämistä. Se on ehkä se huonoin puoli tossa. Niinku se ei träkkää ite. Mä voin tehdä quickshotella semmoset, että se träkkää vähän. Mut se ei niinku oo suoraan semmonen. Se pystyy pitämään mut kuvassa, et se ei sitä tiettyä niinku aina sitä täysin samaa liikettä tee. Mut se oli vähän hankala. Pitää ehkä ensi kerralla kysyä joku kaveri tekee se. Koska mulla oli hyviä ideoita, mut mä en ite pysty toteuttamaan niitä, koska mä en pysty ite lentää tolla samaan aikaan kun mä ajan. Varsinkaan okei, silloin mä ehkä pystyisin lentää ite. Niin kun mä ajan, jos mulla olisi teline, mihin mä saan sen ohjaimen kiinni, mikä mulla on, mut se on kotona, joten se ei ollut nytte. Ja mä oon tosi fiksu näitten kaa. Mä jätin sen Roniankin lentää tonne itekseen. Et mä sain tän noin pari klippiä tossa, missä mä ite juoksin siellä, niin se sen takia mä olin tuolla, koska tässä mä en usko tehdä sitä. Mut se meni hyvin, se ei oo rikki. Et kaikki hyvin. Pitää ladata tässä, mutta muuten heittäkää kommenttiin, missä käy vaan, mitä kuvataan ja jotain semmoista. Se olisi moro.